niin me ollaan Matti Tiusasen kotipihalla ja tämä kyseinen tarina on se päähenkilö, mistä tässä puhutaan, niin hän on asunut tuolla noin tuolla talossa, joka näkyy tuolla tuon koivun takana. Ja tosiaan tämä on Matin kotitila nyt ja Matti on ollut 9-vuotias siihen aikaan, kun tämä tarina on sattunut vuonna 1942. Lauri oli lomalla ja kun hän harrasti metsästystä, niin silloinkin hän lomareissullaan lähti metsästämään ja oli saanutkin teeren ja sitten kun oli niitä teeren kuvia, mitkä oli sammalilla täytetty, niin sahajalaa täytetty, niin niitä oli sitten kaksi repussa ja se teeri. Niin Lauri tuli tuolta, siinä oli selvä polku silloin, niin kun oli marjamiehiä ja metälläkävijöitä, niin ne oli ne polut täällä metässä. Ja hän kun tuli sitten sitä polkuvan myöten, niin siinä istui sitten kaksi miestä siinä. Siinä oli silloin semmoinen vaaras kuusi, mikä juurella ne istui. Ja kun hän tuli siihen likemmälle, niin näytti, että sormellaan, että tule tänne. Ja kun hän muutama askeleen otti, niin hän älysi, että siinähän onkin venäläinen leipälaukku. Ja kun ne älysi, että nyt se tuo sotilas älysi sen, niin silloin se toinen nousi pystyyn. Ja hihkasi, että kädet ylös, nyt et mene minnekään, mutta Lassi oli joku marassa menossa ja tällä lailla ees takaisin syöksyjä. Niin se ensimmäinen laukaus sitten sattui ja meni siitä törönkuvan lävite ja tuolta oikein vapautui alapuolelta päätä kohdaksi ja siitä tippui sitten pois. Niin silloin oli reppu sillä Laurilla selässä sen takia, kun se oli teeri metsällä. Niin, siellä oli teeri ja sitten se teeren kuviakki pari kappaletta. Ja se on niin, että se meni sen sahajaholla täytetty kuvan läpi, mikä otti paljon siitä tehova pois. No sitten se jatkui, se desantti jahti täällä, sillä kerropa siitä, miten se jatkui. No se jatkui, mutta desantit oli mennyt silloin, kun tehtiin metässäkin lampaille sillä leheksistä vihkoksi sanoisin, niin ne oli semmoisen vihkokuhjo alla, niin ne oli ne sesantit siellä ja sotakoirakin kiersi vihkokuhjova ja siitä sotilaita ympäri, mutta kukaan ei vaistut, että ne on siellä. Eikä niitä löytynyt. Ja siitä Lauri ei tykään, kun kapteeni oli mennyt sairaalaan ja sanonut, että ei siellä mitään desanttia ole. Se on itse haavoittuna itiäisi, että ei tarvitsisi mennä rintamalle. Ja siitä Lauri hiilestyi ja hän sanoi, että herra kapteeni, en varmasti ole haavoittuna ihtiä ja rintamalle lähe heti kun kykene. Ja Matti on tehnyt tähän tuommoisen muistomerkin, eli siinä on peltinen parapellun pistooli, missä paikassa se tapahtui. Sitten se jatkui, se desantti jahti, kerropa siitä. Ja ne herkästi jo etsimästäkin, mutta sitten ne meni yhteen taloon, mikä oli Jääskeläisen talo. Ja siellä oli sitten Hilja Kääriäinen ja Heikki, mitkä Hilja osasi venäjätä ja selitti, että he on täällä naapurissa leipomassa, kun heiltä paloi taloja. Ja niinhän se tietysti sitten Santti vieristyi siihen, että nyt he voidaan tänne tulla. Ja sitten suomalainen sotilaspartio oli jo vastassa, kun ne tuli siihen taloon. Ja tarina loppui siihen. Niin se on Port 40 silloin, niin kuin siihen aikaan oli. Ja polkuva myöten hän ne sitten taluttivat niitä siinä. Ja
Ja tysinähän tietysti kyläläisiä oli sitten siinä jo kahtomassa, kun semmoinen tappaus on. Ja sanovat, että te herrat on hyvät ja istuu tuonne kopin taakse. Nostatte sen ranaattirepu sinne lavan perälle. Ja... Niin niillä oli granaatteja, toimivia granaatteja. Oli. Silloin niin kun ne ottivat kiinni, niin sanoi, että se koko ajan vaan se toinen niin kuin käsi jäi hiioi tasku, kun siellä oli käsiranaatti ja tasku noissa. Ja sanotat vaan, että räpylät alas. Niin se ei päässyt niihin ranaattiloihinsa käsiksi. No mites Lauri sitten, kun se tuli rintamalta pois, niin muisteliko se aina sitä tapaa? No ei se oli vissiin ne sota-ajan miehet, ja ei ne niitä kovin kertonut. Minä muistan isästäkin, niin se kaikkia vitsilöitä kertoi siellä, mutta ei oikeastaan niitä sotatapahtumia. Muuta kuin yhden. Ja se oli? Ja se oli minustakin. Sanon, että hirveä. Niin, kun ne tietysti tiedustelijat oli käynyt vakoilemassa, että naapuri suunnittelee suurta hyökkäystä. Ja isä, kun oli ilmatorjunnassa, niin nämäkin kolme ilmatorjuntatykkiä, mitkä antaa hurjasti, antaako ne 40 paukkua minuutissa, niin nämä laitettiin sinne kumpareen takaosalle kolme ilmatorjuntatykkiä. Ja kun rupesi aamu valkenemaan, niin silloin nämä rupesi suoltamaan ilmatorjuntatykkilöille sinne, kun toiset valmistellaan hyökkäystä. Niin isäkin sanoi, että tuntui hirveälle, kun joku, joka ymmärsi, kun toiset huusi Jumala tai toiset Talinia. Mikä teki kuolemata ja mikä ei heti kuoltu. Sitäkin sä oot hirveetä semmonen lahti, mitä tehdään ihmisille.